Ja seuraava tappelu on valmis alkamaan. Siellä Brands ja Forsblom ottavat yhteen. Kypärät lentää. Molemmat käy melko lämpöisenä. Tosiaan Joshua Tetlaulle 2 minuuttia pelaamista ilman kypärää. Tästä todennäköisesti vielä molemmille. Ja siellä on seuraava vääntö, kun on alkamassa. Kyllä. Nyt siellä vastakkain Homjakovs Arturs ja häntä vastaan katsotaan. Ja näyttää tosiaan, että siellä lisää molemmin puolin jaetaan. Katsotaan, ketä siellä oli. Numero meni ohi. Tässä tuo edellinen siellä ilmeisesti aikaisemmin osui. Tuossa näkyy osui Forsblomia aikaisemmin maila tuolta kasvoi. Hän siitä hermostuu edellisesti. Katsotaan mitä täällä. Ja näin täällä vielä neuvotellaan päätuomarin kanssa ja katsotaan, mitä sieltä nyt sitten lopulta jaetaan. Ja näin sieltä kaivetaan numeroita.